Taas sama tuska. Mitä ruoksi tänään? Ideat ovat ihan loppu. Taasko tätä samaa? Reseptit hukassa, kuten aina. Miten ihmeessä söisin monipuolisesti ja terveellisesti? Kuulostaako tutulta? Ruokastressin kanssa painitaan kaikenlaisissa kodeissa. Miksi et kokeilisi omamenua, joka tuo arjen ruokasuunnittelun kätevästi yhteen paikkaan? Selaa laajaa terveellisten ruokien reseptivalikoimaa ja löydä uusia ideoita. Syö monipuolisesti, tue hyvinvointiasi ja tuo vaihtelua arkeen. Tallenna omat lempireseptisi ja nettireseptit, joita haluat testata. Kaikki reseptisi ovat helposti saatavilla yhdestä paikasta. Laadi ruokalista suoraan sovelluksen kalenteriin, juuri niin pitkäksi aikaa kuin haluat. Suunnittele kuten ammattilainen ja jätä hyvästit ruokastressille. Omamenusta löydät ravitsemusterapeuttien suunnittelemia ruokalistoja eri ruokavalioihin. Voit myös laatia omia listoja perheesi tarpeiden mukaan. Reseptit ja ruokakalenteri ovat kaikkien perheenjäsenten käytössä. Ota käyttöösi Omamenu ja ole kotiruuan sankari. Lisätietoja löydät osoitteesta omamenu.com.